Sì. Via voimalla, via voimalla. Ota se pää, ota se pää. Hae rauhas kaulalle se käsi. Sviippaa, sviippaa oikealle, sviippaa oikealle. Käännä oikealle. Hyvä, hyvä Iida. Ja Montti, Montti, jäädytä. Hyvä, jäädytä. Pidät siinä. Hyvä Iida, nyt rauha. Astit kättä, hae kättä syvemmälle. Selkää. Pidä se huukki siellä. Nouse selkää. Sinne kainaloon. Pas se käsi sinne kainaloon ja lähde kiipeämään selkää. Kiipeä ylös Iida. Hyvä. Kiipeä sinne selkää. Pidä se käsi. Minuutti 20 sekkaa, ei mitään hätää, ei oo pisteitä vielä Iida. Älä anna, kädet tiukasti kroppaa Iida. Pyöri vatsalle Iida. Pyöri vatsalle. Ylös, nouse pystyyn. Ei se mitään. Nyt Iida vahvasti, siihen kroppaa kiinni, silleen miten ollaan reenattu Iida. Eteenpäin Iida! Pääkainalo. Ei oo vielä pisteitä Iida. Ai. Pari sinne kainalaa pisteet, sitten voi ohittaa. Neljä sekkaa pisteet. Koko kaardi, ota kaardi Iida! Kaardi kiinni! Hyvä! Vaihda se jalat alasraa! Älä purista liikaa Iida! Ota kaardi! Ota kaardi kiinni! Se oikea jalka pois sieltä! Lähes viippaamaan Iida! Nilkasta kiinni ja sviippaa. Sillä on jalat ihan vieressä, noin. Nouse pystyy Iida. Katkarapu Iida. Selkää. Pidä kiinni. Lähde hakee toista kättä. Oikealla kädellä pää kainaloon. Hyvä. Siitä jo päälle. Selkää. Pyöri selkää. Kiipeä sinne selkään. 3 minuuttia mennyt Iida. Vasemmalla kädellä haa underhook. Vedä taas nilkoihin kiinni, Ota nilkasta kiinni ja potkaisi se perselle. Pidä kiinni, vedä se ittees jaloin. Vedä ittees. Ja sviippaa. Sviippaa se Iida. Katkarapu, mene kilppari. Onko se käsi siellä sisällä? Paina, purista. Hyvä, yrittäjä. Ota siihen, hyvä Jes! Hyvä Iida!
Jätä se nauha siihen. Kättele vastustaja. Okei. Okay. Meni jo.